Very good morning from Finland. Oikein hyvää huomenta kaikille. I am Tuija Robbins and we are warmly welcoming you all into our Ask project. Toivotamme teidät kaikki sydämellisesti tervetulleeksi tähän meidän Ask-projektiimme ja minä olen Tuija Robbins. If you have been listening the news, there has been again some criminal or violence happening in London. We are hearing all of these sad news all over the planet all the time. Jos olette kuulleet jo aamun uutisia, tiedätte, että taas Lontoossa on tapahtunut näitä kriminaalitekoja ja väkivaltaisuuksia. Ja näitä uutisia kuulemme joka puolelta koko ajan. When we think about from that perspective, we really can come to that conclusion that we need deeply higher guidance. Kun me kuuntelemme näitä tietoja, niin näemme sen, että me todellakin tarvitsemme korkeampaa ohjausta. All these temptations which are on disciples, when we think about from the perspective of comfort of life. Kaikki nuo haasteet, mitkä ovat oppilaiden päällä, ja varsinkin jos ajattelemme siitä perspektiivistä, että oppilailla on mukavuuksia. That is one of these things which are not preparing us to this very heavy circumstances within the inner planes. We somehow, naturally, the human being is like an animal. We seek what is the more pleasant for us. Vaikkakin se on luonnollista, että me etsimme kuten eläimet, mikä on kaikista viehättävintä meille itsellemme, tämä tilanne ei kuitenkaan kasvata oppilaita siihen tosiasiaan, mikä on sisäisyydessä, sisäisillä tasoilla. We see some of the drops of them appearing on the physical plane, but within the inner planes we have great battles going on. Kaikkea tuosta sisäisen tilan tasosta tippuu meille tälle ulkoiselle tasolle, mutta sisäisyydessä niin todellakin tuo taistelu on voimallista. We should battle on the mental plane. Meidän tulisi taistella mentaalisella tasolla. So let us try to cultivate ourselves that as hierarchy is working at the moment, thinking really heavily how humanity is going to be saved, we should be giving all our aid for the great ones. Samalla tavalla kuin hierarkia tällä hetkellä miettii tulisesti, että millä ihmeellä ihmiskuntaa ohjataan oikealle tolalle. Samalla tavalla meidän tulisi antaa todella koko apumme. It is heavy, everyone will be burdened, and there is not any easier time coming along. Kaikille tämä on haasteellista, meidän päällämme on iso taakka, eikä tämä tulevaisuus tule yhtään olemaan sen helpompaa. We have to learn the key things of the teaching of Sanat Kumara and in that sense of hierarchy. Meidän täytyy oppia avainasiat opetuksesta, mitkä ovat Sanat Kumaran Jumalamme opetuksia ja siinä mielessä hierarkian opetuksia. The great event is in the future. It means that the Christ has said that he will appear physically on the physical plane. Tulevaisuuden tapahtumassa Kristus on sanonut, että hän tulee fyysisesti laskeutumaan fyysiselle tasolle. Master DK has been advising us that we should once a week have this kind of reappearance of the Christ preparation meditation. Mestari DK on meitä ohjannut, että joka torstai meidän tulisi pitää tällainen Kristuksen jälleen tulemiseen valmistava mietiskely.
So again, today we will have that preparation for the reappearance of the Christ meditation. Ja niin meillä tänään on tämä Kristuksen jälleen tulemisen valmistaminen mietiskelyn muodossa. So, and also a little note that for this meditation you need notebook and pen. I'm sorry for this disturbance. Ja tähän mietiskelyyn te tarvitsette sitten muistikirjaa ja kynää or paper tai paperia. And also if you think about this coming years, all of these years of the forerunners, if you have the notebook and you have these and you participate into this regular meditation rhythm, you can then throughout the years study your own notes, because the meditation is one of the most sensitive and intimate moment within and with the soul and with your guiding forces. And in that sense, those insights can pass very quickly. But if you have a pen available, then you are able to quickly mark those very precious insights down. Jos te pidätte tätä muistikirjaa ja osallistutte tähän ASK-projektiin ja näihin mietiskelyihin koko tämän valmistamisen ajan, eli edelläkävijöiden ajan, silloin te voitte katsoa noita mietiskelyn sisäisiä näkymiä pitkällä tähtäyksellä, sillä mietiskely on aina kaikista intiimein ja herkin hetki, jolloin näitä sisäisiä ohjauksia saattaa tulla ja näkymiä tulla sielulta tai mestariltamme ja ohjaavilta voimilta. Ja ne hyvin nopeasti yhtä lailla voivat kadota. Okay, let us move forward. We start our meditation. Ja lähdemme nyt eteenpäin. Aloitamme mietiskelymme. Today we have also very powerful energies, because in 4 hours or 5 hours we are going to have Pluto-Vega conjunction opposing Sirius. Meillä tulee olemaan hyvin vahva hetki tänä päivänä noin 5 tunnin päästä, jolloin Pluto-Vega oppositio on konjunktion oppositiossa Siriukseen. We are going to have the service for that 11:45 Finnish time and 8:45 GMT. And also 9:30 Finnish time we have a webinar which is talking about triangles. Ja sitten taas 6:30 GMT is the webinar. Ja sitten 9:30 on myös webinaari, joka keskittäytyy näihin kolmioihin, valmistaa meitä ajattelemaan, kuinka tärkeitä kolmiot ovat. So let us align with our triangles. Virittäytykäämme nyt omiin kolmioihimme. And if you don't have that, you can align with your soul and with your master or with Christ. Voitte tehdä, jos teillä ei ole omia kolmioita, voitte virittäytyä sielunne ja mestarinne taikka sielunne ja Kristukseen. Ja te, keillä on kolmiot, voitte virittäytyä sitten omiin kolmioihin.
And now when we have achieved a positive and intended personality quietness, let us formulate clearly to ourselves, in our own words, the answers to the following questions. Nyt kun olemme saavuttaneet positiivisen ja tavoitellun persoonallisen hiljaisuuden, muodostakaamme selkeästi omin sanoin itsellemme vastaukset seuraaviin kysymyksiin. Number 1. Ja kysymys 1. As a member of the new group of world servers, what is my specific fixed intention at this moment of dedicated contact with my soul? Maailman palvelijoiden ryhmän jäsenenä, mikä on minun erityinen pysyvä aikomukseni tämän hetken sieluni olevassa omistautuneessa yhteydessä? Number 2. Is my concentrated and expressed personality purpose in line with hierarchical intention, as far as I am permitted to know it? Kysymys 2. Onko minun keskittäytynyt ja julkituotu persoonallinen päämääräni linjassa hierarkisen pyrkimyksen kanssa, siinä määrin kuin minun on se sallittu tietää? Number 3. Have I, in my own personal daily life, earned the right, because of definite effort and not so much because of success, to stand with those servers who are now undertaking the work of preparation? Kysymys 3. Olenko minä omassa persoonallisessa arkielämässäni ansainnut oikeuden johtuen tietoisesta ponnistuksesta, eikä niinkään menestymisestä, seistä niiden palvelijoiden rinnalla, jotka nyt ovat ottaneet tehtäväkseen valmistelutyön?
Stage 2. Vaihe 2. Having answered these 3 questions in the light of the soul, then say with emphasis, vastattuasi näihin 3 kysymykseen sielusi valossa, lausun nyt painokkaasti. Forgetting the things which lie behind, I will strive towards my higher spiritual possibilities. I dedicate myself anew to the service of the coming one, and will do all I can to prepare men's minds and hearts for that event. I have no other life intention. Unohtaen asiat, jotka takanani lepäävät, tavoittelen kohti korkeampia henkisiä mahdollisuuksiani. Minä omistaudun uudelleen jälleen tulevan palvelemiseen ja tulen tekemään kaiken voitavani valmistaakseni ihmisten mieliä ja sydämiä tuota merkkitapahtumaa varten. Minulla ei ole muuta elämän tarkoitusta. Stage 3. Vaihe 3. Visualize the world situation as best you can and in terms of your major world interest and with what knowledge or world affairs you may possess. Visualisoi maailman tilanne niin hyvin kuin kykenet, sen mukaisesti mikä on pääasiallisin kiinnostuksesi ja mitä tietoa sinulla maailman asioista on. See the mass of men everywhere glowing with the dim light. Näe kaikkialla ihmismassojen hehkuvan himmeää valoa. And here and there, points of brighter light, where members of the new group of world servers
and men of spiritual intention and of loving hearts are working for their fellow men. Ja siellä täällä kirkkaamman valon pisteitä, missä uuden maailman palvelijoiden ryhmän jäsenet ja ihmiset, jotka ovat henkisesti suuntautuneita ja joilla on rakastava sydän, työskentelevät kanssaihmistensä hyväksi. Then visualize, through the creative imagination, the vivid light of the hierarchy, streaming towards humanity and slowly merging with the light which is already in men. Visualisoi nyt luovalla mielikuvituksellasi hierarkian elävä valo, virtaamassa kohti ihmiskuntaa ja hitaasti sulautuen valoon, joka jo on ihmiskunnassa. And now let us say the first stanza of the great invocation. Ja nyt lausukaamme invokaation ensimmäinen stanza. From the point of light within the mind of God, let light stream forth into the minds of men. Let light descend on earth. Valon pisteestä Jumalan mielessä. Virratkoon valo ihmisten mieliin. Laskeutukoon valo päälle maan. Now ponder upon the reappearance of the Christ. Mietiskele nyt Kristuksen jälleen tulemista. Realize that no matter by what name he may be called in many world religions, he is still the great same identity. Ymmärrä, että riippumatta millä nimellä häntä kutsutaankin maailman eri uskonnoissa, hän on silti se sama suuri identiteetti.
reflect and speculate upon the possible results of his appearance. Mietiskele ja mieti hänen ilmestymisensä mahdollisia seuraamuksia. And let us now say the second stanza from the Great Invocation. Lausukaamme nyt seuraava stanza suuresta invokaatiosta. From the point of love within the heart of God, let love stream forth into the hearts of men. May Christ return to earth. Rakkauden lähteestä Jumalan sydämessä. Virratkoon rakkaus ihmisten sydämiin. Palatkoon Kristus päälle maan. Endeavor to concentrate your fixed intention to serve and to spread love in your surroundings. Pyrin nyt keskittymään lujaan päätökseesi, palvella ja levittää rakkautta ympärillesi. Realize
that in so far as you can do these things, you are attempting to blend your personal will with the divine will. Oivalla, että siinä määrin kuin kykenet tekemään näitä asioita, pyrit yhdistämään persoonallisen tahtosi jumalalliseen tahtoon. And let us say now the third stanza of the invocation. Lausukaamme nyt kolmas stanza suuresta invokaatiosta. From the center, where the will of God is known, let purpose guide the little wills of men, the purpose which the masters know and serve. Keskuksesta, jossa Jumalan tahto tunnetaan. Ohjatkoon tarkoitus ihmisten pieniä tahtoja. Se tarkoitus, jonka mestarit tuntevat ja jota he palvelevat. And now, consider practically what you could do in the coming week to further the preparations for the coming of the Christ. Pohdiskele nyt, mitä käytännössä voisit tehdä tulevalla viikolla edistääksesi Kristuksen tulon valmistamista.
And let us keep that very alive in our memory, what we have been formulating to ourselves. Pitäkäämme sen erittäin elävästi mielessämme, mitä nyt olemme itsemme muodostaneet. Let us seal that with 3 ohms. Sinetöikäämme se nyt 3 ohmilla. Quietly sounding ohm 3 times, dedicating the threefold personality to the work of preparation. Lausukaamme nyt hiljaa 3 ohm, omistaen 3 persoonallisuutemme valmistamistyöhön. And we will end our meditation in our dedication to Lord Maitreya. Ja lopetamme mietiskelymme omistautumiseen Herra Maitreyan nimeen. We have gathered in your name, Lord Maitreya. Be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya. Ole läsnä meissä. Wherever we are, whatever situation, let us remember, whenever we are gathered 2 or more in His name, there He is. Ja muistakaamme, olemmepa missä tahansa ja missä tahansa tilanteessa. Kun olemme kokoontuneita, 2 tai useampi hänen nimensä, siellä hän on. We visualize how we walk with Him. Visualisoimme, kuinka kävelemme hänen mukanaan. And we stand with these forces which are preparing His coming. Ja seisomme niiden voimien kanssa, jotka valmistavat hänen tietään. Now, dearest friends, we have, as said, in less than an hour we start our triangle webinar. Vähemmän kuin tunnin sisällä me aloitamme tuon webinaarin, kolmio-webinaarin. And then in about 3 hours we will have our meditation service work for this moment of Pluto Vega conjunction opposing Sirius. Ja sitten 3 tunnin päästä taas Pluto Vega conjunctio oppositio Sirius. We wish you a wonderful day and please welcome to our next events. Toivotamme teille ihanaa päivää ja sydämellisesti tervetuloa seuraaviin tapahtumiin. And namaste from Finland. Ja nyt namaste täältä Suomesta, täältä Etelä-Suomesta.